Hi everyone, my name is Kait, representing Pühva Composite Baltic. I'm in Lithuania at the Polyplasta site, in very good our partner site. We had silicon bagging training here for 20 more customers from all over the Baltics. I think that was a very good event. So what we presented together with Buffa, the silicon DRTV3724, it's very good for infusion molding. So we showed to the customer that this system it's very easy also to apply in normal production. So it's very easy to switch from plastic infusion to silicon bag. So you can save money, you can save waste. Of course, this is a big advantage. Partian Sami Pühva Composite Nordicsista, terve. Meillä on ollut nyt täällä Liettuan Kaunaksessa 2 päivää asiakkaille koulutusta silikonipussituksesta. Eli tämmöinen infuusio, uusi tekniikka laminoida, ja meillä on ollut mukana paljon asiakkaita Baltiasta. Meitä on ollut yli 20 yhteensä täällä oppimassa, miten tätä silikonipussitusta tehdään ja mitenkä helppoa ja kätevää se on verrattuna ehkä perinteiseen infuusiotekniikkaan. Ja mielenkiinnolla katsotaan videoita, mitä ollaan saatu täällä, ja opitaan lisää asiakkaiden kanssa. Kiitoksia näistä päivistä. Yeah, it was a really nice event, quite nice experience. I liked it a lot. Please make more such events. Thank you.